yritetään rakentaa tästä semmoinen hyvä kalastuspaikka oman kylän väelle, tuetaan virkistyskalastusta, mutta samalla niin kuin mietitään näitä luonnonkalan ehtoja, että saataisiin nimenomaan ennallistettua tätä luonnonkalakantaa tähän. Tarkoitus olisi tehdä se järkevällä tavalla, että se kanta tulee kestämään sen, että jos joku haluaa ruokakalan ottaa, sen voi ottaa, mutta toki myös sitten elämyksille ja tälle kalastukselle täytyy olla oma tilansa. Saataisiin tästä vähän semmoinen kalapankki, rauhoitetaan niin kuin myydään vain seurueen lupia, vapaan määrän rajoitettu ja rajoitetut säännöt. Ja suuri osa kalastajista varmaan päästää kaikki kalat takaisin täällä. Tuossa virran reunassa näkyy nuo kivet, niin siinä heti takana on kaloja. Ja sitten siitä aina tuonne takana näkyvälle möljälle asti, niin tuohon syvempään uomaan. Kannattaa ilman muuta kokeilla. Tällä? Joo, siinä ja miksei tuossa tuo simppukin. Niin. Mä oon itse tehnyt tämän. Mitäs sanot? Tää on ihan simpun näköinen. Hei, mites tää Red Tag täällä? Niin, vai onko tuo niinku Black Zulu kuulolla ennemmin? Niin joo. Täällä on näitä Red Tagia. Sama. No niin. Eli pyöräilyt vaan onnistumisen kokemus. Joo. Nyt kävi jo lähellä kuvaa. Tää on vaan siima tiukalla. Yes. Yes. Oi, kun vetää. Ne on virkeitä kaloja. Siitä se tulee aika kivuttomasti siihen haavuun. Yes. No niin. Oi. Noin. Kaunis. Todella se kaunis. On semmonen joku 40 senttiä. Paat vaikka pikkusen vielä alemmaksi, mä vieläkö te mennään ottaa kuvia sitten. Nyt se lähti. Yes. No niin. Yes. Kiitos mestarille. Mä lähden Tommi kans kokeilemaan nyt, kun Tomi kerran sai, niin alkoi polttelee. Perhana kävi hienosti. Kävi taas. Anna mennä uudestaan, jos ei käynyt tuntumaan perhossa asti. Kyllä sun jää nyt joku kala pitäisi tästä ylös ottaa. No nytkö se on kilossa. Ja minus. Nyt näyttää hyvältä. Tää on hienoa hommaa, kun tähän voi hurahtaa ihan täysin, kun tähän pääsee jyvälle. Mitäs? Oho. Onneksi ei sitä väkästä. Joo. Nyt on kala! Kala! Ei oo todellista. Miten toi tunari voi saada kalan? Eikö se oo hieno fiilis? Tää on niin hieno fiilis. Katso irti. Ai, kun se taistelee. Hyvä Jan. Yes! Yes! Tosta on ihan semmosen kuvan, kun mä olisin joku kalamies. Mä oon aivan sotkus täällä. Ihan mahtava homma. Kädet vapis. Alright! Eiköhän lähetä! Se ei millään halua lähteä. Meidän pitäisi lähteä
syömään ja kaikkea sellaista. Koita nyt se tolle sanoa jotain. Kun kato, Kärpänen puras. Kyllä mä voisin tänne jäädä pidemmäksi aikaa. Mielettömän hieno paikka. Eikö se ollut hieno? Tomi, mä heitän pari vaan vielä tosta. No et oo tosissaan. Nyt tuu tänne näin.